Moro, snarkki tai inter taas, miten ikinä haluttakaan. Ja tässä on nytten tää mun lupaama sniper gameplay kommentoilla, eli statsit lopussa 25-7. Alkuun 10 streikkiä perfektionisti. Ei mikään ihmeellinen, parempaa en saanut. Voi voi, ei vaan mitään. Ja sanotaan heti näin rehellisesti alkaa 10 minuuttia sitten päätin, että mä teen kommentaarin tänään. Tai toisen kommentaarin tänään. Ja mulla ei ole yhtään vitun ideaa, mistä mä sen tekisin. Eikä mulla itseasiassa oikein vieläkään. Mulla on pari vaihtoehtoa. Mutta lähetän vaikka tästä, että kirjallisuus. Siis mitä mieltä itse ootte siitä? Mä itse tykkään lukea paljon kirjoja. Mä luen niitä todellakin paljon. Tällä hetkellä mun suosikkikirjojeni on ehkä Tolkienin Tarusormusten herra ja Hobitti, jotka mulla on siis molemmat tällä hetkellä kesken. Tarusormusten herra toista kertaa ja Hobitti kolmatta kertaa. Olen Tolkienin itse Silmarillioninkin lukenut puolitoista kertaa, mutta toisella kerralla meni hermot puolessa ja se on aika ärsyttävää tekstiä lukea. Mä en pidä Remexistä yleensä. Rautaleijona pitäisi varmaan kerralla enää kirjastosta jenee. Mut siis, miettikää sitä, että mistä se johtuu. Nykypäivänä niin monet niinku on sitä mieltä, että mihin nyt kirjoja tarvitsee, niistä ihan elokuva. Voidaan katsoa se. Siis omasta mielestä ainakin niinku kirjat on paljon elokuvia parempia. Sehän on mielipidekysymys. Mutta sen jälkeen kun sä oot lukenut Tarusormusten herran sen kirjan, se elokuva tuntuu olevan niin täynnä virheitä, että sitä ei enää halua katsoa 2 miljoonaa kertaa, vaikka se olisi kuinka hyvä leffa. Siis nyt mä oon myös tämän Hobbitin lukenut, ja siitähän tulee enää elokuva nyt tänä vuonna. Niin siitä tulee heti tää toinen kysymys, että mä oon lukenut sen kirjan, niin haluanko mä nähdä sitä elokuvaa? Kun mä tiedän sen, kuinka paljon virheitä esimerkiksi Tarusormusten herran suhteen oli. Tää on vituttava kohta. Eikö ne se ollutkaan tästä videossa, mutta kuitenkin siis tuohon samaan kohtaan vituttapain jätkään, kun lähetin sen ponsin tekin erittäin vittua, mutta onks aiheeseen. Niin, siis, haluanko mä nähdä sitä Hobbit-elokuvaa sitten? Että siis, no totta kai, että sään sen elokuvaa tietysti katsomassa tälleen siis molemmat osat. Mut sitten taas se, että kuinka tun ärsyttävän täynnä virheitä kuitenkin. Siis mä olisin sen trailerin kattonut. Jos joku ei nähnyt, mä voin linkittää sen tuon deskriptioniin. Jos joku tänä kattoo sitä kiinnostaa tuota. Niin kun mä linkkaan tuon deskriptioniin, niin sinun tää, kun se Hobbitti ihan kertoo siitä, kun se Hobbitti Bilbo, Velho Gandalf ja 13 kääpiöitä, jotka nimiä mä en muista, lähtee hakeen takastunut kultansa semmoilta lohikäärmeeltä sen pöllille kääpille takaisin sen kullan. Tässä mä koen tuohon vitun Ponsin peti vittu pois takaisin tästä vittu pelistä. Niin kuitenkin. Niin siis tässä oli, siinä esittelyvideossa näkyy ne kaikki kääpiöt. Ja niin ne kaikki muut niistä kääpiöistä niin sopii sen kääpiön rooliin, näyttää kääpiöltä. Paitsi Thorin, joka on niin tää tärkein niistä kääpiöistä, tää niinku voisi sanoa kääpiölle niinku tämmönen aatelinen. Se on niinku ainoa, joka ei näytä niinku kääpiöt, vaan näyttää niinku ihmiseltä suoraan sanottuna. Sitten mä mietin, paljon mietin sitä, että miten ollaan toteutettu. Sitten mä en haluaisi taas paljastaa sitä juonta siitä kirjassa, paljastan tämän verran, että miten on toteutettu ne tapahtumat, kun tää niin Gandalf on lähtenyt omille teilleen tekemään omia hommiaan, ja vaan kääpiöt ja Bilbo menee synkkään metsään. Se joutuu sitä. Niin, semmoista jättiläshämmän häkit nappaa ne kääpiöt ja liikenee. Mut sitä ennen ne näkee siellä monta kertaa. Tässä on 3 kertaa. No sitten metsähaltioiden juhlan. Et miten se on toteutettu, että niin kuinka? Kun siinä kirjassa joka kerta aina niin kuin tää ryhmä, kun sieltä meni joku sinne, koitti saada sieltä ruokaa, kun tuli ruoka loppu, koitti saada haltijat ruokaa. Ne haltijat lähti ihan ekana sitten vetää haneensa, kun sammutti kaikki sovitut tulet häipy. Et miten tää on niinku toteutettu? Kuinka monta kertaa näin käy? Meneekö sitä tarkistaan oikein henkilö? Joka sama kirjassa, että saisi kyllä ruokaa tälleen.
Mistäs kirjoista mä jakoisin? Mä oon tyhjä taas tää pääideosta, että mä oon tää tekee, kun mitään tietoa mistään, mutta siis kirjallisuudet nähdään, niin siis suomalaista kirjallisuutta. Äsken puhuttiin aika hyvin ulkomaalaista kirjallisuudesta, Tolkienista. Niin, mitä mieltä te olette suomenkielisestä ja suomalaisten tekemisestä kirjallisuudesta? Niin esimerkiksi Remes, Väinö Linnan Tuntematon sotilas kannattaa lukea. Se on aika ärsyttävää tekstiä, on paljon sellaista keskustelua, jotka on kirjoitettu murteilla. Ja tälleen, että se on aika hidasta luettavaa ja muuta. Mun se oikeastaan tuossa hyllyssäkin kesken. Niin, muita se koulutehtävää varten lukee, mutta joo. Enpä taida jaksaa. Mutta sitten niinku... Remeksän kirjat. Remeksän kirjoittaa paljon erittäin hyviä kirjoja. Pöö elämästä lukee erittäin paljon. Ja tälleen, että siis... Erittäin hyvää kirjoista. Varsinkin Remeksen nuorten kirjat. Musta ne on vähän parempia kuin nää Remeksen niinku... NS-aikuisia niin tarkoitat kirjat, jotka on nekin ihan hyviä. Tietysti. Musta on ehkä niinku... Tää alkaa mennä vähän kirja-arvostelujen puolelle, mutta... Voi. Jätän toi kirjallisuus. Mä haluaisin vielä tähän loppuun vähän. Tässä olisi minuutin verran aikaa, niin... puhua siitä, että... Millaista kontenttia toivottaisi jatkossa. Et mun loppu on aina idea kesken, se on aina ollut mun ongelma, teen kommentaria. Mä pyrin tekemään mun kommentaron nivellä yrittämällä, mutta jos ei onnistu, niin... Voi. Itse asiassa tähän mennessä molemmat mun kommentarit on onnistunut ekalla yrittämällä. Tähän loppu erää näin. Toiseksi tulin, joo. Mut siis minkälaista kontenttia te haluatte multa? Mitä pelejä te haluaisitte nähdä? Minkälaisia pelejä enemmänkin? MMORPG:tä, kodia, Minecraftikin voi olla mahdollinen, mutta mä en sen pelaamista niin kanssa tykkää, että antaa olla. Mut joo, tässä näkyy kuitenkin loppuun, statsit 25.07, tässä alkuisi 6, mutta joo, se on moro.